lá. Miltä Leo tuntuu tää Kohion selkä? No, tää on hieno. Voi suositella kaikille. Leo luistelee Jordanin reunaan. Niili ja Jordan ylitetty. Rampe leikkii sauvoilla ja uittaa niitä tommosessa halkeamassa. Myyrys selkä. Hunnekiven aukko näkyy. Siinä on laitettu suppilo tohon aukkoon, ettei mene tää tommonen tappi. Se on toinen. Muroleen kanavakin tuolla jo häämöttää, mutta me ei tarvita mennä sinne. Kuruu! Tää on oikein herkkua tää loppu. Tekniikka, laji! Kyllä! Herkku jää, herkku keli, mutta klassikko matka Tampere-Kuru. Pakollinen kerran kautta. Eli Kurun satama. Nyt ollaan lähellä tavoitetta. Joo. Kurun salaatti vaan.